Oikein loistavaa maanantai-iltaa ja tervetuloa jälleen seuraamaan Super Mario Bros. 3 Suomen mestaruuskilpailuita. Tänään meillä onkin taas huima matsi luvassa ja äänessä tänään selostamon puolella minä, Sakaali ja kaverina mulla täällä True Hyper Mario. Kyllä vain, meillä on tämmöinen tupla Sami-kompo täällä tänään selostamossa. Joo, kyllä mielenkiintoinen matsi tästä on tulossa. Ja nyt on tosiaan Kettu ja joku potti on stageillä vuorosta ja eilen taas oli sitten vähän velipoika oli eilen allekirjoittanutta vastaan pelaamassa, niin saas nähdä millaiset on näytöt sitten täältä toiselta osapuolelta. Juurikin näin, eli vasemmalla puolella meillä siellä jo kai voi kutsua jo konkariksi näissä hommissa, eli joku botti. Morjesta vaan. Morjesta. Mitkäs on tunnelmat nyt ennen ensimmäistä tämän vuoden kisapeliä? No nyt on tässä viimeinen vuosi menty edellistä kisoista eteenpäin, että huomenna omia harjoituksia ja muita, niin pienittiin kyllä niin tämän lohko yhdestä ennakkosuosikeesta jopa niin toisin kuin edellisvuosiin nähen, niin odotan tänään kyllä ehdottoman kovaa peliä itseltä, että jos ei lähde niin semmoista oikein huipputulosta tai sinne päin, niin voin olla jopa pettynyt. Että. No niin, odotukset on korkealla, että katsotaan miten käy sitten. Mutta botti ei suinkaan pelaa tänään yksin, vaan oikealla puolella meillä on sitten uusi kisaaja, joka ei ole aikaisempina vuosina kisoissa nähty. Meillä on siellä Kettu. Tervetuloa kisoihin. Kiitoksia ja hyvää iltaa vaan kaikille. Mitäs Kettu? Oot varmaan tässä kovasti reenaillut näitä pistehommia ja Warplays-aikaakin on ihan mukavasti tullut alaspäin, niin kuin ruudulta näkyy, niin siellä ollaan jo 5-3 alkuisissa ajoissa, niin varmaan ihan mukavilla fiiliksillä. Onko kovinkin jännittynyt olo? Joo, kyllä tässä nyt niin pakko myöntää, että vähän jännittää, mutta sillä on sopivasti, ei liikoja. Että lähdetään tällä kliseisesti, että parhaamme tehdään ja katsotaan mihin se riittää. Näinhän se menee ja pikku jännityshän on ihan paikallaan, niin se pitääkin olla. Kyllä. Ja tosiaan pelaajien lisäksi meillä on täällä taustatiimissä Mondi vastaa tekniikasta. Saatiin hienosti striimit kulkemaan, vaikka tässä oli pikku häikkää tekniikan kanssa, mutta Mondi hoitaa. Kyllä vain. Sanotaan tässä vaiheessa, että tosiaan palvelin jökki. Me jouduttiin turvautumaan vähän tämmöisen hieman erilaiseen kuvankaappausmetodiin, ja nyt nämä kuvat kaapataan suoraan Twitchistä, mikä tarkoittaa myös sitä, että replay-mahdollisuus ei ole meillä tänään käytössä. Juurikin näin, mutta ei se mitään. Saadaan hyvä matsi joka tapauksessa. Ja vielä tuomaristossa meillä on tänään Katti ja Japetsu. Iltaa. Iltaa. Näin. Onko meidän pelaajat valmiina? Kyllä vaan. Kyllä. Eipä siinä muuta kuin sitten Mondi heittää teidät tonne areenalle ja sieltä sitten racetimen kautta laitatte hommat käyntiin. Onnea matkaan. No niin, onko sulla Sakali, minkälaisia? Odotatko isoja pistemääriä näitä herroilta? No ihan sanotaanko, että mielenkiinnolla odotan, että mitä tästä tulee, että ainakin jos puheisiin on uskominen, niin potilla on kyllä ihan kovia tuloksia tullut harjoituksista, että saapa nähdä, lunastaako ne odotukset nyt. Ja toki Kettu myös on nähnyt Ketun treenaavan, niin siellä on ihan hyviä pistemääriä saatu kyllä treeneistä. Että. Kyllä. Tässäkin pystyy niin kuin sanomaan, että jos viime vuonna niitä aina on vähän niin kuin se, että kuka ottaa sen niin sanotun turnauksen nestorin arvo, niin jos se viime vuonna oli Hummeli, niin nyt se on tänä vuonna Kettu. Tai ei anneta sen haitata. Ei missään nimessä, että se ikähän on vain numero ja se ei tietysti tässä kohtaa ole mitenkään merkitsevä numero, vaan se numero, mikä merkitsee, on tuolla pistesarakkeessa sitten, että saapa nähdä, että tehdäänkö jopa
3 alkavaa pistemäärää tänään. Sitäkin voidaan jopa odottaa. Mä katoin nyt chattia tässä ootellessa. Ilmeisesti, koska se palvelin on alhaalla, niin nuo komennotkaan ei toimi. Joo, ei taida tosiaan toimia, mutta kuten sanottu, selostamossa on Sakaali, True Hyper Mario ja pelaajat tietysti näkyy ruudussa, että näillä mennään. Ja ihan varmaan pian lähtee meidän pelit käyntiin ja nähdään sitten mitä pisteitä. Käydään nyt, niin kuin tuolla vähän näkyy trackerissa punasta tuolla alhaalla, eli bännit tehtiin tuossa ennen kuin striimi laitettiin käyntiin, eli 4-4 ja 4-5 on nyt sitten Mikä tuossa Nelosmaassa on, että aina sieltä bännätään 2? Joo, Nelosmaa on ollut hyvin suosittu näissä bänneissä tähän mennessä. No ton kyykyssä mä ymmärrän. Ton kyykyssä mä silleen ymmärrän, että okei, no onhan tuo nopea lakiitu, onhan se on ärsyttävän, se on ärsyttävän hankala. Joo, ja se näyttää yksinkertaiselta, mutta se on ärsyttävä. Kyllä joo, ja sitten tietysti siinä on tuo juttu, että siihen tarvii ton powerupin aina, eli siihen kuluu sitten itemeitä, jos te joutuu yrittämään monesti uudestaan. Meillä on vähän nyt synkin kanssa hakusessa, mutta Kettu sieltä lähti jo liikkeelle ja varmaan me tässä pikkuhiljaa saadaan vähän parempaa synkkiä myöskin tähän. Joo, homman nimi tosiaan on se, että kun nämä nyt kaapataan suoraan. Aha, no niin. No niin, hienosti. Nythän se on ihan kohdillaan. Mä luulen, että tuota synkkiä ei saisi aikaa, mutta kyllä, tämä käy. Ja ensimmäinen piste tästä, 1-2, takaperin. Mitä tuossa keturuudussa tapahtuu? Miten se en tiedä, mutta piste sieltä taitaa. Kyllä vaan molemmille piste. Oliko siinä, että just se Goomba niin lähti tulemaan siitä putkesta ja taisi olla, Kettu halasi putkeen, niin se otti vahinkoa siitä. Joo, mutta se ei haittaa. Että siinä mentiin takaperin joka tapauksessa. Ja joo, kun nuo putket on aika mielenkiintoiset, että ne ei toimi ihan samalla tavalla kuin Piranha Plant. No, että mitkä spavnaa noita Goombia, niin ne ei toimi ihan samalla tavalla kuin Piranha Plantit, että meet siihen kiinni. Joo, kyllä. Niin se ei toimi ihan samalla tavalla. Mutta seuraavaa pistettä. Aha, nyt nähdään vähän erilaisia eri suuntia. Joo, mennään vähän eri reittiä. Nyt botti meni ensin tänne 1-3 ja näyttäisi siltä, että piste on tulossa, kyllä. Eli 286 pitää jäädä kelloon ja nyt keturuudulla pohveli hyppy oikein komeasti sieltä. Kettu kävi hakemassa vähän lisävauhtia, kun ei ensimmäisellä yrityksellä lähtenyt, mutta sitten toisella lähti oikein komeasti ja toinen piste Ketullekin. Oikein näyttävästi. Mutta myös kyllä. Mutta tossa myös saattaa jotkut ehkä säikähtää, että kun se menee tuohon salahuoneeseen ajaa se 286, että joo, ja nyt mun pitäisi vielä tuohon arkkuun ehtiä, enhän minä ehdi, niitä se aika kuluu. Mutta siinä on kuitenkin se, että se kello pysähtyy, kun sä pääset sinne huoneeseen. Kyllä vaan. Ketulla oli vähän hakemista tuossa alkupuolella. Eipä mahda riittää. Katos ai, nyt vähän. Joo. Katos muuten tää, joku potti sai tuolla aikaisimman mahdollisen tulikukan tosta. Joo, aika hauska. Tulikukka ei niin merkittävä asia tässä kohtaa ole, mutta ihan hauska, että sen voi saada tuostakin. Varmaan moni ei edes tiedä, että toi on niin sanottu bro item ruutu tuo Fortin viereinen. Näinpä. No mehän nähtiin, oliko viime vuonna, nähtiin peräti, että se meni tohon 1-1 alapuolelle. Niin, se meni niin pitkälle se bro. Joo. Ja ykkösmaan 4. piste on sitten tulossa tästä botin ruudulla. Eli tämä kilppari pitää ottaa mukaan ja viedä sinne ihan kentän loppuun ja saada sieltä sen punainen kilpikonna listittyä tällä kilvellä ennen kuin tuo herää. Ja näin, tähän tyyliin. Juurikin noin. On se helppoa, kun se osaa. Nyt sitten nähdään, miten vastaa Kettu tähän. Oliko muuten niin, että joku botilta epäonnistui vohvelihyppy ja ketulta huilu, että tässä on hyvin mennyt ristiin nämä pisteet nyt. Joo, olin katsovinani, että botti olisi sen onnistunut, mutta voi olla, että katoin väärinkin. Mutta tuomaristo se varmasti varmistaa vielä. No, nappaako Kettu tämän pisteen? Kyllä. Ihan suhteellisen puhdas ykkösmaa kyllä Ketullekin, vaikka tuo 1-3 nyt jäi saamatta, mutta ei joutunut ottaa kuolemia missään, vaan oikein puhtaasti selviytyi kyllä kaikista kentistä, mikä on hyvä asia. Tässä
ykkösmaassa käy niin, että jos vaikka 1-2 epäonnistuu pari kertaa, niin elämät loppuu nopeasti kyllä kesken. Kyllä vaan. Kettu otti tuossa fanfaarinkin varmasti ihan tarkoituksella, että ei tule game overia sitten ainakaan. No nyt mä kyllä vähän kävin kyttämässä tää tuomariston ruutua, niin kyllä tuolla näyttäisi molemmille on merkattu vohteli. Ja nyt se Joo, näköjään se- merkattiin tonnekin. Kyllä, äskettäin tuli siihen. Tai varmaan siellä vaan tarkisteltiin. Eli Botille puhdas ykkösmaa, kaikki pisteet ja siellä jo Larrykin saatiin nistittyä ja No. lähdetään Sitten kohti kakkosmaata. Kakkosmaata. Täällä on yksi tämmönen piste, mikä niinku alkaa tästä 2-1 alusta. Eikä tää on näitä vähän niinku tämmöstä, mitenkä se nyt sanois, niin tää on vähän ikään kuin tehtäväsarja. Vähän niinku niitä viime vuonna oli niitä pari lisääkin. Niin nyt on vaan tässä yhdessä maassa, nimittäin Small Mario. Alkaa nimittäin tästä kentästä. Eikä tässä kentässä on mentävä Pikku Marioksi sen jälkeen kuolematta kakkosmaa läpi Pikku Mariona. Kyllä, eli tästä kohtaa kun botti nyt ottaa damaget ja tulee 2-1 ulos Pikkumarjolla, niin nyt pitää sitten selvitä sinne ilmalaivaan ja Morttoniin ja Valtikkaan asti kuolematta ja ottamatta Kyllä. poweruppeja myöskin. Kyllä, ja nyt pää kääntyy siihen malliin, että nyt lähdettiin lunttaamaan, mikä on sallittua. Nämähän pystyis nämä paletit opettelemaan, mutta niitä paletteja on 8 erilaista, niin siinä on pikkuinen työmaa. Joo, Mutta tästä kyllä tää näin- on sallittua. Joo, sitten tästä näin, niin tää seuraava kenttä, niin siellä onkin sitten odottaa seuraava piste, nimittäin Vesieste 287, mikä on kyllä mielenkiintoinen twisti, että miettii, että pari vuotta sitten tonne veteen putoamista vältettiin, ja nyt siellä pitää siellä vedessä käydä. Juurikin näin. Täysin käänteinen, sanotaanko näin. Eli tässä lopussa noin käytiin vedessä ja se on oikein puhas suoritus botilta. Kunhan osuu loppukorttiin näin. Ja edelleen puhdas peli jatkuu botilla. Kettu samaan aikaan pelaa siellä korttipeliä, hakee siellä vähän matkatavaroita niin sanotusti, joita sitten käyttää tuolla myöhemmin pelissä, kun niitä tarvitsee. Menikö siellä vähän paletti sekaisin nyt? Nyt en osaa sanoa, että Varovasti varovasti se siellä. ei nyt kosketa siihen. Joo, nyt jäi kyllä Vesieste-piste saamatta, mutta ei onneksi ottanut sitä sientä eikä joutunut ottaa kuolemaan, niin voi vielä tuon Small Mario-pisteen saada kuitenkin. Joo, kyllä. Seuraavaa pistettä vähän aikaa tässä odotellaan, se tulee vasta 2/4 sitten ja Joo, siellä pitää yksi. tehdä tämmönen erikoinen klippi. Joo, se on yksi mun ehdottomia suosikkeja tässä paletissa. Joo, eli Vaikka siis sanotaan... pitää Joo, jatka vaan. Joo, se toimii silleen jännästi, että kun siinä tehdään tommonen niin sanottu floor-klippi, mutta siinä kun on niitä kolikoita sen niiden palikoiden vieressä, niin se klippaaminen toimii vähän eri lailla kuin kaikkialla muualla, niin ne kolikoiden avulla on ikään kuin vähän helpompi klipata sinne, niin kohta varmasti nähdään, miltä se näyttää. Joo, kun se on, että se klippi ei vaadi edes P-speedia. Ei vaadi, joo. Se ei vaadi P-speedia eikä mitään, mutta onhan se näyttävän näköinen, jos sä suoraan P-speedillä niitä hyppäät siihen. Toki tyylipisteitä aina, tämmöisiä moraalisia tyylipisteitä jaetaan tietysti myöskin, mutta Joo, kyllä aina. Se on sitä vanhaa kunnon swagia. juuri näin. Ja sieltä botti juurikin nyt lähestyy sitten tuota kenttää. Katsotaan, tuleeko sieltä. Ei tullut Hammerbrota eteen. Ja nyt sitten. Katsotaan. 2-4, missä oli myös viime vuonna piste, jota mä muuten vihasin ihan älyttömästi. Terveisiä vaan Hummelille. Ja tuosta. Ja näin. Just tuota mä tarkoitin. Siinä niitä tyylipisteitä oli myös. Eli suoraan P-speedillä vaan siihen nurkkaan ja palikoiden sisään. Pahoittelut tosiaan täältä omasta puolesta. Olen edelleenkin flunssan kourissa ja nyt alkoi se yskävaihe itselläni. Vähän saatan kuulostaa niitä jotenkin tukkoiselta.
Ei anneta sen häiritä. Seuraillaan miten botti joutui siellä ottaa molemmat vasaraveljekset nyt ja katsotaan miten. Okei, lähtee hakemaan täältä sitten ton sammakkopuvun. Okei, Tässä on nähty vois. vähän eroja pelaajien välillä, että Joo, no tässä mitä on nähty. reittiä mennään. Tässä nähtiin, eilen lähdin tätä kattirouteen yrittämään ja sössin se ihan täysin, koska unohdin. Yksinkertaisesti Ketulla unohdin kaikki power. Opit ja varovasti sen kanssa nyt. No ihan rauhassa vaan lähestyy nyt varovasti tämän bumerangin kanssa. No niin. Ja sitten Joo. klippaamaan. Ei ensimmäinen onnistu. Eikä Mutta- toinenkaan vielä viimeinen. Ei. Tossa tosiaan lasketaan yritykseksi aina kun ottaa sen ylimmän kolikon siitä, jolloin ikään kuin myöskin se tavallaan se klippaaminen muuttuu mahdottomaksi ilman P-speediä. Joo. Niin. Mut 1 piste on vielä kakkosmaassa jäljellä, tai ton Small Mario-pisteen lisäksi, eli se on tää One Up Combo, joka otetaan ilmalaivasta, jonne botti on nyt menossa. Eli siellä lopussa kun on niitä myyriä tulee siellä, niin niistä pitää saada kerättyä lisäelämä hyppimällä niiden Kyllä. päälle. Joo, ja totta kai paria bullet pilliä pitää hyödyntää myös siinä. Mutta Kyllä. täytyy sanoa, että tämä on ehkä pistekisoissa yksi ehkä mehukkaimpia kohtia tämä kakkosmaleva, koska tässä on, jos sä selviät niitä pikkumarjoina kuolematta tänne pisteeseen asti, niin tässä on tarjolla peräti 4 pistettä. Nimittäin Kyllä, joo. One Up Combo, Small Mario ja sitten vielä Ruska, joka on pikkumarjona huomattavasti helpompi, sanotaan näin. Joo, se seinähyppy on huomattavasti helpompi saada pikkumarjolla. Toki se ajoitus sitten siihen sauvaan hyppäämiseen on vähän tiukempi. Joo, se on. Sen kun sun pitää niinku ajoittaa sun hyppy siihen Goobalingiin, kun se singahtaa ylös, niin sun pitää samaan aikaan, kun se just kun lähtee sinkoamaan ylöspäin, niin sun pitää samaan aikaan hypätä. Kyllä, ja botti siellä aika tiukoilla oli pari hyppyä, mutta kyllä sieltä One Up Combo tuli. No niin, nyt nähdään. Nyt sitten vielä Mortonista. Ja sieltä lähtee kettu kaivoon Ai, ihan ai, saman ai. tien. Oi, ykköspikseli, osu pikseliin, osuu pikseli. Ai. Ketulta lähti vaan niitä Small Mario piste kaivoon siinä kohtaa. Joo, harmillista kyllä, mutta ei mahda mitään. One Up Combo on siellä kuitenkin ketullekin vielä tarjolla. Ja botti käsittääkseni sai kyllä Small Mario-pisteen myöskin. Kyllä, ei kuollut kertaakaan. Eli puhdas peli jatkuu edelleen. Eikä sieltä vaan voi alkaa merkkailemaan sitten, mutta se... Noin, oikein tyylikkäästi. Ja kolmosmaasta tuleekin heti ensimmäiseen kenttään. Ohohoho, ja frame jumpi sieltä. siinä vähän frame perfect hyppyjä, säästetään pari hassua freimiä tuollakin. Kyllä. Ja tosiaan tämä piste on nyt tämmönen aikapiste, eli pitää mennä, normaalistihan tämä kenttä pelataan tuolta yläkautta hyppimällä sieltä seinien päältä, mutta nyt mennään uimalla ja mennään vielä tonne ihan alaosioon hakemaan se lisäelämä sieltä ja sitten pitää vielä kenttä läpäistä. Niin että pelikelloja 261 tai enemmän, katsotaan miten käy. No tää on kyllä siitä suhteessa aika joo, kyllä armollinen. tää Tässä on kuitenkin varaa ottaa yksi tommonen pieni Kyllä, tökkösy. joo. Joo, tuo on hirveän tiukka tuo aikaraja tuossa. Ai jäi ketulla taisi jäädä One Up Combo saamatta. Vähän näytti siltä. Nyt vaan varovasti sitten Mortonin kanssa, ettei joudu pelaamaan ilmalaivaa uudestaan. Joo, se on aika ikävä tunnelma lähteä. Ja ei edes yritä ruskaa, vähän harmillista. Ja botti Sitten samaan mä- aikaan väistelee vihollisia. Joo, 3-2 pisteenä on tää, jos viime vuonna oli, että pitää mennä täysillä tää kenttä, niin nyt se vedetään se vähän hitaammin, nimittäin pisteen niinku pääsääntö on, älä tapa yhtään vihollista. Kyllä, niin sanotusti. Save the animals, jos joku tunnistaa referenssin. Ja sitten botti menee sammakkopukua hakemaan, sitä tarvitaan myöhemmin. Samaan aikaan kettu menee 3-1 pistettä hakemaan ja 3-3 on myöskin piste, eli tässä ei saa kääntyä vasemmalle kertaakaan tämän pisteen aikana. Joo, ja kyllä mun on pakko tarjota tuolla
niitä kommentteja, että tää on vissi äärimmilleen jalostettu pistesysteemi. Kyllä täytyy sanoa, että tästä loppupeleissä nyt kaiken hiomisen jälkeen tästä paletista tuli aivan loistava. Kyllä Ja joo, kun vielä vielä näitä on ja vielä- hiottu pitkään. Kyllä, koko kesä hiottiin näitä. Ja täytyy kyllä sanoa, että sitten kun tässä vielä tuli tämmöisiä elementtejä, mitä ei ole aiemmissa kisoissa nähty. Mutta palataan siihen yhteen aika isoon twistiin myöhemmin. Joo, tuolla Nelosmaassa nähdään sitten tämmöisiä Tämän- erikoisuuksia. Kyllä Nelosmaassa nähdään ensimmäistä kertaa semmoinen kunnon ihan oikeasti iso twisti verrattuna aiempiin vuosiin. Juuri näin. Kettu sai siellä 3-1 pisteen juuri, eli oli just se 261 oli kellossa, mutta sehän riittää. Ja 3-2 haetaan sitten. Tässä lopussa on vähän vaarallisia nuo hypyt, mutta puhtaalta vaikuttaisi. Kyllä. Eli Ketulla kun jäi kakkosmaa tyhjäksi, niin nyt sitten on tämmöinen kasvojen kohotus tässä selvästi nähtävillä, eli kolmosmaasta otetaan pisteitä. Ei, siis tässä voi käydä ihan hyvin niinkin päin, että nyt alkujännitys on karistettu pois ja nyt alkaa vähän rentoutua, niin ehkä niitä pisteitä alkaa ropisoa tässä kohtaa. No kyllä vaan. Se on tuo alku on aina hankala, että tietysti Ketulla lähti oikein hyvin käyntiin, ykkösmaahan meni ihan näppärästi, että kakkosmaassa nyt tuli sitten vähän hankaluuksia, mutta Joo. Tää on mun tää on itselleni 4. vuosi turnauksessa ja mä voin aina joka kerta sanoa, että se Rasen ensimmäinen minuutti on aina kaikista hirveä. Joo, kyllä. Kettu ottaa siellä, aika hyvä taktiikka oli siinä, pysähtyi hetkessä tohon, että pääsee helposti tuonne putkeen ja piste Kyllä. kotiin. Pysähtyminen ei ole kiellettyä. Niin, se on vaan vähän niinku, täytyy sanoa, että tuo on vähän niinku left D-pad disabled nimellä vähän niinku tottelee tuo, että kun on olemassa haasteita, missä niinku on, että pitää läpäistä tyyli joku Mario Worldin, joku ekaa maa tyyli, että sulla ei ole vasenta inputtia ollenkaan. Kyllä. Niin tuo vähän niinku, vähän niinku on variaatio siitä, mutta vaan se, että jos painat vasemmalle, niin et saa pistettä. Näin. Ja tosiaan niin kuin chatissa siellä todettiinkin, niin Kettu on tosiaan, taitaa olla meidän turnauspelaajista niin kuin uusin tässä meidän yhteisössä. Joo. Meillä on pari uutta pelaajaa ja Kettu taitaa olla niin kuin tuorein näistä, mutta niin kuin näkyy PBstä, niin sitä on roimasti parannettu kyllä ihan tässä lyhyen ajan sisään. Ja kuten jo sanoinkin, niin 5-3 alkava aika sieltä jo Warplessista löytyy, mikä on jo ihan kova suoritus. No kyllä, oliko nyt niin, että niin kauan kuin SM-kisojakin on järjestetty, niin joku botti on ollut kaikissa mukana myös? Joo, kyllä joku botti on sieltä ensimmäisistä kisoista alkaen ollut mukana. Ja tässä on kolmosmaan kenttiä nyt pelailtu ilman pisteitä jonkun aikaa, mutta botilla on vielä siellä 1 piste kolmosmaassa jäljellä, eli se on tuo Wendy Stomp, eli viime vuoden kisoissa, kun haluttiin tulikukalla tappaa näitä koopalingeja aina, niin nyt ei sitten niinkään haluta sitä, vaan Wendy pitää nimenomaan stompata. Ja vielä semmoisella twistillä, että kaikki ne rinkulat, mitä se heittelee, niin niiden pitää ehtiä osua kattoon vähintään kerran jokaisen niistä. Tää on eräänlainen variaatio, mikä oli Mitsin järjestämässä ekassa pisteturnauksessa. Siinä oli joku Wendy Stomp, se piti stompata, mutta siinä in-game timerissa piti olla tietty aika. Joo, tää on vähän samantyylinen. Ja sitten tuossa huomattiin myös, että botti otti myöskin ton lehden tuolta kantoon, eli yrittää varmasti fuskaa, eli feikkiruskaa myös tähän Wendyn jälkeen, ja katsotaan miten se sujuu. Siitä ensimmäinen stomppi ja ensimmäinen rinkula kävi katossa, ja jäi menettää lehden, mutta se ei haittaa. Nyt on kaikki rinkulat ollut, ja se on siinä se piste. No kyllä, täytyy sanoa, että tästä kaksikosta joku potilla on myös ehdoton vahvuus se, että joku botti on myös randomizer-pelaaja. Ja randomizerissa tuo Wendy on osa olla aika viheliäinen, niin
Kyllä joo. Saatako, että joku botti tuntee tuon Wendin metkut ihan, vaikka se on nyt vanilla, mutta randomizerissa, kun se voi tehdä melkein mitä sattuu, niin... Ketulta siellä tuli juuri hieno H-hyppy juuri äsken ja lähestyy siellä ilmalaivaa. Tässä on nyt tämmöinen ilmalaivan verran suunnilleen eroa pelaajien välillä. Nelosmaa, sieltä on tosiaan nyt pisteitä vähän bännätty, mutta pari pinnaa sieltä kuitenkin pitäisi saada kerättyä. Eli 4-3 löytyy ensimmäinen Nelosmaan piste ja 4-3 onkin ollut suosittu näissä meidän pisteformaateissa. Onko jopa aina ollut jonkunlainen asia 4-3, joko sakkopiste tai sitten ihan Joo, 4-3. piste. 4-3 on ollut vähän, että sitä on väännetty moneen suuntaan, että siitä kentästä vaan ei haluta päästää irti. Joo, kyllä. Kun se on kuitenkin, se on Mario 3 yksi näyttävimpiä kenttiä. Kyllä vaan, ja nyt siihen on otettu tommonen pikku twisti tällä kertaa, että pitää selviytyä koko kenttä nopeasti läpi silleen, että ei osu vihollisiin ollenkaan. Eli niitä ei saa stompata, niihin ei saa itse ottaa damagea, eikä niitä saa tappaa mitenkään muutenkaan. Niin. Ja 286 pitäisi jäädä kelloon, ja joku botti sitä lähtee seuraavaksi hakemaan. Kyllä vai. Ja jos tästä Nelosmaasta pitäisi jotain niin kuin kokonaisuutena sanoa, niin tämä vähän niin kuin noudattaa sitä samaa juttua kuin mitä viime vuonna koko pistepaletti piti niin kuin yllään, eli tulikukan varjelu. Tässä nimittäin Nelosmaan pistepaletissa tulikukka on aika isossa roolissa. Joo, kyllä. Toki ei nyt juuri tällä kertaa, kun siellä on noita bännejä, mutta... No ei, no. Kato tätä! Ai, ja loppu B-speedi kesken. Joo. Se sai sen vähän liian aikaisin. Joo, kyllä. Mutta joka tapauksessa Vendi-piste tuli, ja botilla on nyt vähän vaikeaa 4-3 kanssa. Tilt is strong with this one. Älä nyt sitä whistleä käytä kuitenkaan. Ei vielä. Mä en ehkä ihan liputa, että oi kauhea tuo pelottava tuo potisträtti, miten se lähtee tuohon. Mä en oikein liputa tätä, nimittäin mä itse on kokenut, no niin sieltä koski. Mikä tuo dotke oli? Aikamoinen, se oli 3. kuolema. Ja nyt kun tässä näitä kuolemia otetaan, niin lienee syytä mainita, että meillä on myöskin kuolemarajoitus. Eli pistekentissä saa kuolla enintään 5 kertaa. Ja jos, nyt on jo 4. botilla, eli jos siellä tulee nyt 1 kuolema vielä pistekenttiin Nelosmaassa, niin pisteitä ei enää saa Nelosmaasta. Joo. Se niinku poistaa käytöstä ne sen maan loput pisteet. Tuo on hieno red pipe sieltä. Kyllä botti nyt vetää... No niin, sinne meni. Botti ei voi enää perääntyä. Nyt vaan on veettävä raivolla läpi. Joo, kyllä. Ja nyt siellä on se 4F2 piste on kuitenkin vielä saatavilla, mutta nyt tulee sitten ensimmäinen lovi tuohon botin pistesarakkeeseen. Ja Ketulla siellä 4-2 tulee kuolema. Ja Hammer Pro tulee 4-2 alapuolelle. Aika harvinainen tilanne. Joo, tuota ei kyllä ihan aina näe. Aha, joku botti on omassa lempifortissa. Kyllä vaan. Tämä on mielenkiintoinen ratkaisu. Joo, se on sitten, tässä on tosiaan kun se 1 vasara on käytetty siellä, tai botti on käyttänyt siis sen vasaran siellä kakkosmaassa, niin nyt oletettavasti sitten haluaa säästää sitä 1 vasaraa kuitenkin sinne 6. maahan. Onko niin, että 1-6-1 ei ole opeteltu? Vaikka mitä mä nyt oon nopeasti kattonut niitä silleen tutkinut asiaa pikkusen, niin kyllä se 6-1 pelaaminen on nopeampi. Kyllä se on joo, mutta tässä on tietysti tuossa Fortissa on se etu, että sieltä saa ton tulikukan kuitenkin, ei ehkä tarvitse käyttää tuolta inventorusta sitä sitten. Niin, totta, tuokin muuten. Vaikkakaan nyt tietysti tätä 4-4 pistettä ei ole saatavilla, eli tuo lakitu pitäisi sellaisella tietyllä tavalla snaipata tuosta, jota ei nyt tällä kertaa nähdä. Joo, ehkä veetään tällä perinteisellä tavalla, sanotaan näin. Oi, kun on hyvän Ketulla näköistä. näyttää hyvältä. Siinä näette esimerkin, miten se... Siinä näette esimerkin, miten joku botti yritti tuota, mutta epäonnistui siinä. Ja täytyykö sanoa, että ei oikein tuoda hirveän kaukana. Joo, ei oo kyllä, että nyt käyttää varmasti vasaran tuohon, niin siinä on se reilu 1 kenttä eroa nyt sitten. Joo, tämä equippaa... Ai niin joo, kyykyssäke.
Joo, kyykkypiste on kyykkypistettä ei bännätty, niin... nähdä. Aivan joo, eikä niin kuin bännätty piste, niin silloin sitä kenttää... Se voi... Joo, ei sitä ei pakko tarvitse pelata pelata. sillä. Joo, Sillä voi normaalistihan käyttää ton. on sääntö, että pistekentät täytyy läpäistä. Mutta silloin kun ne on bännissä, niin silloin ei tarvitse mennä, jolloin pelaajat luonnollisesti valitsee ton 4-6. Ja nyt sitten 4F2 botilla nopeasti pitäisi päästä ja aika... En jinksannut. En ota Et tuota just. kyllä. Sakali, sinä olet syyllinen. Sinä olet nyt oikeesti syyllinen. Saakeli. Mutta eikös tää ollut 5. kuolema botille? Se oli muuten 5. kuolema. Ei tuu pistettä tästä. En tiedä, oliko nyt laskenut väärin nuo... Mitäs nyt tapahtuu oikein? No nyt se oli viimeistään. Joo, nyt ei ainakaan ole enää. Että... Joo, tuomariston ruudussa näkyy 5 merkintää. Joo, ei, Se oli viimeinen naula siihen 4. arkkuun. Nyt otti Joo. vaan pois sieltä ja äkkiä. Joo, siinä kyllä aikaakin paloi botilla nyt jonkun verran, että kettu sieltä lähestyy. No täytyy silti sanoa, että on että kuolee sen 6 kertaa ekassa maassa, kun tai se, että ottaa tuo 6 kuolemaa tässä vaiheessa, kun mietitään harjoitusvaiheessa, kun pistetä testattiin, niin Jape otti yhteensä sen 44 kuolemaa. Niin. Se voi olla osa syy, minkä takia nämä kuolemarajoitukset tuli näihin pisteisiin. Katoppa kettua. Ai. Näinköhän riittää. Aika tiukoilla on. Rämpytys. Ei riitä. Ei riitä. 287. Lähellä oli, mutta ei aivan. Samaan aikaan botti menikin nopeasti tuonne 5. maahan, eli tässä se twisti, mistä puhuttiin. Eli ollaan otettu nämä Warp Whistlet nyt käyttöön meidän tähän turnausformaattiin, eli vähän pystytään skippailemaan noita autoscrollereita, että saadaan vähän runia lyhyemmäksi, kun tässä pelataan vähän ylimääräisiä kenttiä kuitenkin. Tai no lyhyemmäksi. Täällä on kuitenkin muutama, mitkä vähän swingaa sitä, esimerkiksi se 74 kenttä, mitä kaikki rakastaa. Joo, botilla on nyt vähän vaikeuksia ja menee näköjään tonne, lähtee yläkautta pelaamaan 5-2. Ei ottaakin vaan kuoleman tähän, joo. Siinä kävi joku Nyt kyllä, katoppa muuten tätä kettua ottaa kiinni. Kyllä, nyt ollaan ihan samassa kohtaa jo. Joku botti menee jopa korttipeleen. Molemmat menee. Okei. Sieni... Botilla Okei, tuli just tää 20. Joo, inhottava kymppisieni kuvio, mutta nyt löytyy sitten oikea sieltä. Joo, se on nimenomaan nuo 2 alinta korttia heti paljastaa, kumpi se kymppisieni paletti se on. Kyllä. Just tuosta keskeltä vasemmalta nuo 2 ensimmäistä niitä kertoo aika ison info, mikä niitä korttipaletti on kyseessä. Kyllä, näin on. Ja siis, kuten sanottu, niin pelaajat on aivan täsmälleen samassa kohtaa tällä hetkellä, että niin se nopeasti muuttuu se tilanne, ja nyt lähdetään 5-2 pistettä hakemaan sitten. Botti menee tulikukalla ja kettu lehdellä. Tässäkin on erilaisia taktiikoita pelaajien välillä, ja molemmat on ihan hyvä vaihtoehto. Täytyykö sanoa, että mä tykkään myös tästä 5-2 pistettä, sillä tää on todella näyttävä, kun tää menee. Kyllä, tää on erittäin hyvä, ja tää on hauska twisti myöskin tähän, että kun normaalisti pelataan sieltä yläkautta, niin... Sinne menee, siellä molemmilla lähtee kyllä nyt. Ei onnistunut. Ketulla ihan aika puhdasta ja loppu kyllä, mutta ei vaan ehdi enää. Se ero on, 2726. Se on 2 sekuntia. Tästähän tuli peli. Ja ero on 4 pistettä, että ei se mikään päätä huimaava kuitenkaan ole. Miettii, minkälaisen takaa-ajon Matepe aloitti eilen, niin... Se, että mulla ei... No okei, no se, että minä en saanut yhtään pistettä 7 maasta. Sieltä kun olisi Matepe napannut muutaman pisteen, niin... Näinpä. Se olisi voinut vielä päättyä ihan miten vaan. Ja sitten laavaloikka. Mutta aina jos sitellä voi. Että mä vihaan tätä pistettä. Tää on hankala piste. Ootapa, joku potilla niitä 2 kuolemaa, ketulla 1. Joo, no ja niin, botti sieltä. onnistuu. Ja vähän jäi liian pieneksi tuo ketun hyppy. Toivottavasti katsotaan lähteekö. Montako kertaa lähtee yrittämään. No niin, hienosti. Kyllä tässä kettu antaa ihan vakuuttavaa esitystä on tekemässä. Että... Kuten jo sanoin tuossa aikaisemmissakin peleissä, mitä ollaan nähty, niin meillä on kyllä kovatasoiset kisat tällä kertaa. Että kyllä jokainen saa ihan tosissaan pelata, että pärjää näissä. Joo, näissä kyllä. karkeloissa.
Kyllä Finishitäkin niin silloin avauspäivänä todella iso kasvojen kohotus verrattuna viime vuoteen. 17 pojoa ekasta pelistä. Ja Matepe ensimmäinen turnaus ja 18 ekasta. Kyllä. Tuossa äsken ennen kuin mentiin tuohon forttiin, niin molemmat kävi Sienitalossa hakemassa Tanuki-puvun, että tässä on nyt vähän keräilty, on haettu sammakkopukua ja Tanuki-pukua ja minkä takia, niin se on sen takia, että tuolla lopussa on, tai piste trackerin lopussa on tommonen piste, kun oudot puvut ei tällä hetkellä ole näkyvissä, mutta eli meidän pitää nähdä kuninkaan loppupuhe, tämmönen oudompi erikoisloppupuhe 2 kertaa, jolloin eli se kuningas maailman lopussa, se puhuu erilaiset puheet silloin, jos sulla on joku erikoinen puku päällä. Eli Kyllä. sammakko, tanuki tai vasara. Kyllä, sammakkopuvulla se taisi olla jotain, että niitä voi ei, sinä olet muuttunut, anna kun autan sinua. Jotain tämmöistä, joo. Ja vasarapuku on aika häirittävä, Joo, kun se kuningas niinku pyytää niitä vaatteita sinulta. kyllä. Että anna minulle nuo vaatteesi. Mikä rääsy, tai mitä se sanoo. Botti hakee 5 vitosen pistettä, otti siinä kuoleman. Onko nyt botilla 3 kuolemaako? Ja nyt ehkä 4? Nyt en ole ihan varma, mutta luulisin, että on 4. 4. Eli nyt pitäisi sitten onnistua. Ja sieltä Tänne tulee 5. 5. Ja se ptarkoittaa sitä, että jää myöskin kakkapalikkapiste saamatta. Valitettavasti. Koska kuolemat on täynnä. Ja Ketulla tuli myöskin kuolema siellä. No, nyt on Ja botilla nyt- vaikeeta. Mä en tiedä, katonko mä nyt joku pottia pelaamassa pisterunia vai randomiseria, koska tuo näyttää randotouhulta tällä hetkellä. Kettu nyt varovasti siellä. Onko muuten niin, että En tiedä, onko muuten Ketulla nyt Ketulla 3 näyttää vai 3. 4, mutta Ketulla näyttää 3. joo. Ei tullut 5 vitosen pistettä, mutta kuitenkin on vielä, Ketulla on mahdollisuus tuohon kakkapalikkapiste,een mutta botilla ei, eli Ketulla on mahdollisuus kaventaa tilannetta, ja samassa kentässä jälleen mennään. Ei, jesta sentään oikeesti, miten nää... Se varmaan myös tuli vähän tuosta, että kun Potti vähän tilttaili tossa. Joo, kyllä, siinä on vähän oli semmoista tilttaamisen makua tuossa äsken, mutta nyt pitäisi vaan saada pakka kasaan takaisin ja hyvällä meiningillä eteenpäin. Tässä on nyt on pieni tämmönen tuurielementti, botti joutuu ottaa tämän soittorasia Hammer Bro, ja Kettu onnistuu sen välttämään. Tätä soittorasiaa ei nimittäin tarvi yhtään mihinkään. Aivan joo, totta! Kun eihän sitä piranaplanttia nukuteta seiskamaassa, niin ei Juuri tota näin, tarvi kun siihen mihinkään. Siihen käytetään se whistle taas. Nyt on Ketulla vähän vaaralliset tilanteet, mutta oi. Huomasitteko muuten yhden sellaisen pikku asian, Kettu on siirtynyt johtoon? Kyllä. Mutta Toki tässä näemme eron tulitapon ja tavallisen tapon välillä. klassinen tilanne. Käytännössä Vitsi ollaan has. aivan tasoissa. Ei. Täydellinen synti käytännössä. Ja Movement of 4 ja Movement of 3 vielä. Joo, Tää on täydellistä. aika loista. Oliko niin, että Ketulle tuli Movement of 3 ja joku potille Movement of 4 vai kummin päin toi En meni? ole ihan varma, mutta tiukkaa on joka tapauksessa. Ja sitten käytetään vielä 1 pilvi ja sitten oletettavasti laitetaan joku hassu puku päälle ennen kuin mennään ilmalaivaan. Ja botti laittaa sieltä sammakkoa. Kettu oletettavasti tanuukin. Kyllä, eli tässä on vähän reittieroavaisuuksia. Mutta yhtä lailla molemmat toimii. Eli nyt pitää vaan sitten selviytyä ilmalaivan loppuun tää puku päällä, eli sitä ei saa menettää. Ja samalla Kettu hakee tietysti sitä kakkapalikkpistettä, eli tässä kohta näkyy tää power-up-palikka, mikä botti tästä nappaa. Ei olisi sitä saanutkaan, mutta Ei olisi sitä saanutkaan. Niin totta muuten. Ja Kettu sieltä. sen sijaan saa. Eli tässä tää Nessin väripaletti vähän sekoaa tossa, kun ton palikan Musta tuntuu, aktivoi nopeasti. Niin.
muuttuu. No mullakin vähän kävi, tummanruskeaksi. mulla kävi tismalleen sama tuon sammakkopuvun kanssa. Ihan kun se niinku jotenkin tuntuu, että se on paljon vaikeampi tuolla vaan sammakkopuvulla tehdä tuo. Joo, en tiedä. Se on kyllä, täytyy myöntää, että itsellekin sitä on käynyt, että juuri sammakkopuvun kanssa se on jäänyt saamatta, mutta voin vahvistaa, että kyllä sen voi saada sammakolla. No, taisin minäkin nähdä silloin siellä niitä Poop-Block-prosentti hommassa. Ei vaan vai oliko se Frog-prosentti, en mä muista, mutta jossain kuitenkin tuo näkyy. Voi ketulla, nyt on hankaluuksia sen Ja roin sinne, kanssa. menee sinne meni oudo puku, kun Kyllä, tuli tuo stunlocki. joo, valitettavasti. Eli kettu ei sitä nyt, ei voi sitä saada enää. Ja botille sieltä tulee ensimmäinen merkintä outoihin pukuihin. Ja nyt kattokaa, mitä kuningas puhuu meille. Oh my. Tää on siis, ja nyt voidaan samalla vertailla, kun keturuudulla tulee tää normaali puhe. Mikä on tää aivan normaali, mikä Joo. joka ilmalaivassa tulee. Mutta botti siitä, ei tullut vielä pistettä tuosta, mutta tuo oli tavallaan ensimmäinen puolikas siitä, että tää pitää saada 2 kertaa tää outo puku ja 2 erilaista nimenomaan. Mutta kutosmaahan lähdetään nyt sitten. Molemmilla on vasara tähän kohtaan käytettävissä. Eli ei pelata 6-1, mikä on myöskin yksi vaihtoehto, riippuen vähän reitistä millä pelataan, mutta 6-3 on nyt pistekenttä. Normaalisti Warblessissahan sitä kenttää ei pelata ollenkaan, mutta nyt sitten lähdetään hakemaan P-speediä. Botti ei onnistu ja ottaa kuoleman. Mitenkäs kettu? Kettu lähtee tämän kilven kanssa. Ja sieltä. onnistuu. Nyt pitää vain selviytyä kuolematta kentän loppuun. Vaan nyt Juurikin näin. Ja kettu menee myöskin botista ohi, koska botilla on vaikeuksia nyt jälleen kerran tämän pisteen kanssa. Periaatteessa jo johtoasema, jos säilyy tälle, tai kettu säilyttää johtoasemassa, niin se on pisteen ero vaan enää. Kyllä, tää on hyvin tiukka tilanne. Ja botilla on kolmas. Botti tilttaa ihan. Tää jotenkin niitä on ilkeetä näyttää, mutta kun nyt ei vaan lähe. Joo, eikä onnistu vieläkään. Ja jättääkö nyt sitten pisteen sikseen varmaankin? No näillä päivillä joo, nimittäin tilanne näyttää aika ikävältä. Joo, taisi ottaa 3 kuolemaa. Kyllä, 3 otti. Ai. Mielenkiintoista. Kettu kaventaa tilannetta ja tosiaan meni aika selväänkin johtoon jopa ajallisesti. Mutta tilanteet muuttuu nopeasti tässä, niin kuin huomattiin. Se voi yhden kentän aikana muuttua ihan radikaalistikin. Näinpä. Ja kohtapuoliin nähdään taas kerran semmonen kenttä, mitä ei Warblessissa pelata. Eli 6-6. Ketun ruudulla. Ja tossa en maininnut aikaisemmin, mutta kettuhan on pelannut myöskin hundoa, eli 100%. Eli tavallaan tuntee myöskin nämä kentät, mitä ei Warblessissa pelata. Se voi olla etu myöskin. Totta muuten. Mä en edes muistanut, että kettu on myös niitä sinun ja Trackin lisäksi niitä, jotka on hakannut hundoa. Kyllä, joo. Ja nyt ihan hyvän näköinen. Oi. Se meni aika nopeasti kyllä tuosta. Saapa nähdä, miten käy. Pääs 2.76 ajassa vedestä. Ei taida ehtiä kyllä. No se tuo putki ratkaisi. Vai meneekö Joo, ei riitä. Ei. Tiukoille meni, mutta hyvältä pari näytti, mutta sekuntia tuo jäi. loppu. Joo, Ja se ei mennyt siitä putkesta. se ei mennyt valitettavasti, mutta ei se mitään. Ja varmaan ihan viisas ratkaisu olla yrittämättä sitä uudestaan. Tuo on aika pitkä kenttä, nimittäin 6-6. Ja botti käyttää tulikukan 6-6. Tämähän onkin mielenkiintoista. Yleensä tää mennään nimittäin pikkumarjolla, mutta ei ole varmaan huono ratkaisu tämäkään. No voisiko olla damage boostit? Niin, Auttako? se kyllä. Kyllä. Joo. Ei välttämättä huono idea.
saas nähdä, että makseleeko tuo tulikukan polttaminen. Tiukoilla on. Kyllä se riitti. Riitti justiin. Kyllä se riitti. Just, ja sieltä se tuli. Mutta nyt ei, sieltä se tuli, mutta nyt ei pamautella pöytään kuitenkaan. Joo. Ja nyt sittenpä yksi niitä Kutosmaan kinkkisimpiä, no ei ehkä kinkkisimpiä, vaan vaikeimpia. Taitaa olla koko paletin yksi vaikeimpia pisteitä nyt. Joo. Kettu on käyttänyt pilven tuohon forttiin ja botti tekee samoin. Ja nyt seinähyppy isolla Mariolla. Näytä meille, Kettu. Ei, mutta 3 yritystä on. Ei ole toisella. Viimeinen. Ei mihinkään. Ja ei sitten osunut vaan. pikseliinkään. Katsotaan mitä. Musta vähän tuntuu, että tuolla Okei. tuomaristossa yksi vähän raapii päätään tällä hetkellä. Kettu kävi ottaa kuoleman sieltä ja menee B-siivellä nyt tän kentän. Ihan Ei lainkaan huono peli. hyvä ratkaisu, joo. Ja katsotaan, lähteekö botilta seinähyppy. No jos yhtään niitä haluaa oululaisten Oi! ylpeitä, niin kyllä se siitä hoitaa. Joo. Täytyy kyllä, on tosi yllättynyt, miten usein porukka on saanut tän nimenomaan toisella tai kolmannella. Joo, finissi onnistui siinä. Tämä on ihan uskomatonta. Sanoin ennen kisoja, että en usko, että kukaan saa tuota pistettä muulla kuin ekalla yrittämällä, mutta on todistettu vääräksi vissiin joka pelissä nyt. Että oi, botti oli lähellä floor-klippi. Joo, se pikku tökkäsy vaan siinä. Pikku tökkäsy tapahtui siinä. Tästähän tuli vielä oikeasti peli, nimittäin musta tuntuu, että nyt nimittäin lähdetään todella ratkaisevia hetkiä aletaan niitä. Katsotaan vähän kelloa. Kettu menee 47 linnaan. Botti tulee 10 sekuntia. 58. 11 sekuntia on ero tällä hetkellä. Ei lainkaan paha. Nyt sitten pyöritellään muttereita ilmalaivassa. Ne pitäisi saada sitten pyöriteltyä silleen täsmälleen paikalleen ton lopputekstuurin kanssa, eli että ne värit osuu aivan täsmälleen kohdilleen. Katsotaan. No niin, ja ei ihan. Tähän ei menee ihan. ohi, mutta toinen yritys on vielä jäljellä. Ai, Tää on tosi huono juttu, Koska tuo laiva, miten se meneekin aina tonne alas? Ja miten se menee muuten aina tuohon spottiin? Totta, muuten se on mennyt joka kerta tuohon samaan kohtaan. Ei tuu botille mutteripistettä. Voi harmi, tää oli ketun kannalta kyllä tosi huono juttu. Joutui käyttämään ylimääräisen pilven tuossa vielä, kun se fortti oli siinä edessä. Ai. Mutta mutteripisteen voi vielä saada kuitenkin. No sieltä täydellinen. Siitä heti tää 10 plussa heti. Kyllä. 10 plussa saman tien. Ja botti siellä sitten on tanunkipuvun kanssa, elikkä se oudot puvut osa 2 on nyt tässä tarjolla. Ja siihen perään Niin tietysti on. myöskin fuska. Ai niin joo, tästä on vielä niitä tuplapisteet tarjolla. No tähän niitä puskaa on paljon helpompi kuin tohon Wendyyn. Kyllä, tää on se helpoin paikka saada se. Katsotaan onnistuuko. Ja onnistuu. Kyllä tuo randosta niin tuttu kikka, että tuo ei pitäisi niinku. Tuo ei pitäisi olla niinku joku potita mahdottomuus. Joo, eli sieltä tulee oudot puvut. Toinen osa ja sitten fuska siihen päälle. Thank you, kind raccoon. Joo, no mä voin tarrata tohon niitä, mitä chatissa lukee. Joo, kyllä, niitä, minä kuolin mä otin tahallisen kuoleman Kutosmaan laivassa ja niitä, se meni tohon, minun muistaakseni tohon tismalleen samaan kohtaan. Kyllä, ja muistaakseni Katilla oli ihan sama juttu myös. Joo, niin ja nyt sitten, sitten taas näitä pistepaletin seuraavia twistejä. 7-1 ei vedetäkään gripellä, vaan pelataan niin sanotusti the old fashion way. Mutta tässä on aika. Tässä on niinku, tää on aikapiste. Eikä sun pitää ajassa 269, Joo. 269 tai enemmän niitä pelin sisäisessä kellossa tai
mä käytän termiä in-game timer, niin pitää päästä tämä kenttä perinteisellä tavalla. Botti meni oikein puhtaasti, jää vielä varaakin pari sekuntia. Ja Kettu tulee heti perässä. Kettu näköjään käytti tulikukan tähän. Katsotaan miten käy. Ei sinänsä huono pelu, kun miettii, että sieltä se pilvi uupuu, niin... Joo, kyllä. Noin, nyt tää näyttää Ketulta paljon paremmalta. Ei tästä ole kauan, kun mä kävin hänen harjoituksia katsomassa, sillä oli vähän vaikeuksia tän kanssa. Aha! Tosta damage boostilla, se on ihan hyvä ratkaisu ja... Ai. Ehtiikö? Ei! Voi, se oli kyllä tiukoilla. Se oli taas se putki. Kyllä ne kaaliputket, ne on vaan pahoja. Nyt on kyllä 2 pinnaa on Ketulta jo mennyt tolleen aivan niinku tosi tiukoilla ohi. Voi. Seuraavaa pistettä otetaan 7-4, sitten josta on jopa 2 pistettä tarjolla. 7-4 näitä kenttiä, mitä ei pelata Warplessissa, eikä kyllä haluttaisi pelata missään muussakaan ikinä, mutta tällä kertaa se pelataan ja sammakkopuvulla. Kyllä, nyt se on niinku... Nyt se on niinku niitä... Kannustaa pelaajia pelaamaan sen, mutta siinä on tosiaan se, että kun sammakkopuvulla loppuu asti. Kyllä. Vedessä liikkuminen sammakkopuvulla käy yllättävän kätevästi ja niin edespäin, mutta kyllä täytyy sanoa, kun siellä on niitä mama-bloopereita, niin se tekee ihan... Minun on pakko vähän karummin sanoa, mutta se tekee tästä kentästä helvetillisen. Joo, kyllä sitä helposti ajattelisi, että kyllähän nyt speedrunaajat kentän pääsee ilman damagea läpi, mutta tämä kenttä on omanlaisensa. Ei ole helppoa nimittäin. Niin kuin nyt näkyy, aika paljon on tavaraa jo ruudulla. Joo, ja sitten kun nuo mama-blooperit on semmosia, että ne aiheuttaa, kun tulee tuo sprite-limitti, niin se aiheuttaa sitten niitä frame-lagia tällä pelissä. Kyllä, joo. Se tavara on niin paljon ruudulla, ettei peli pysy perässäkään enää. No, tässä on varmaan Mario-pelin historiaa eniten vihollisia ruudulla samaan aikaan. Joo, kyllä. Ja nyt on 2 Mama Blue. No mitäs joku Menikö potille? botti... Hetkinen! Menikö se niin alas, että se ikään kuin tippui rotkoon? Kyllä, se mentiin uppelluksi. Voi... Enpä oo tommostakaan nähnyt aikaisemmin. Siinä meni nyt 2 pinnaa sivusuun. Vähän niin kuin Jar Jar Binksin sanoin, että siinä mentiin uppelluksi. Vai olisiko niin, että kun se otti damagen, niin se otti kuolema ja skippasi pilvellä, koska joku potilla on se pilvi kuitenkin. Joo, mun mielestä se oli kyllä... Ja sinne meni Ketullakin. Joo. Mielestäni botilla oli kyllä se sammakko ihan loppuun asti, mutta... Ja totta kai se despawnassa. Okei, no niin, no nyt ne tuli takaisin tuolla. Joo. Mä luulin ekana, että ne ois lähtenyt. Niin, saman tien lähtee pois, kun saa Marion listittyä, niin tämä riittää ja heippa. Ja botti lähtee klippailemaan. 4. Ja ei tuu pistettä. Tosiaan 76 klippipiste samaan tyyliin kuin viime vuonna oli 71, eli jos menee ensimmäisellä saa 2 pinnaa ja 5 yrityksellä niin saa 1 pisteen. Mm-hmm. Se tosiaan niitä täytyy sanoa, että ei tästä on alle viikko, kun vedin yhden bräkkiromin ja siinä romissa mulla meni pieleen sekä 71 piste sekä sammakkopiste ja sain 29 pojoon, niin se olisi ollut 32 pisteen runi, jos ne... Ja kun mä oon sanonut, että... Botti meni ovesta. Se meni siitä ovesta. Ja Kettu menee muutamankin kerran ovesta näköjään. No joo, siellä... Tää voi muuten muuttaa tätä tilannetta nyt jonkun verran. Katsotaan mitä botti nyt tekee sitten. Siinä oli vähän tommoista on sillä meininkiä. sieni sentään tuolla inventorissa vielä. Että... Nyt taisi... Ja ensimmäisellä meni nyt sitten. Kyllähän se harmittaa, mutta kun tuota ei lasketa. Joo. Harmittaahan se, mutta tuota ei lasketa. Ja Kettu, näytä meille. Ei. 2., 3., 4. ja viimeinen ei tuu pistettä. Voi.
No, toivottavasti ei jää kovin pitkäksi aikaa jumiin. Ja botti lähtee No niin. sitten seuraavaan klippiin. Tekeekö joku potti 3 vuoden takaisin, että pääsee putkeen ja mutta hyppää pois? Sehän on tämänkin vuoden kisoissa jo nähty, ei tosin botin Joo. toimesta, mutta Eri pelaajan toimesta, että on vaan. hyvä kettu pääsee siellä seinästä läpi. Mikäs ääni tuo oli? En tiedä, en mä tiedä, joku niitä... Mutta tosiaan tämä klippi pitäisi, nyt osu pikseliin jo, mutta klippi pitäisi saada siten, että kentän saa läpäistyä ajassa 1.45. Ahaa, nyt tämä on mielenkiintoinen strätti muuten. Joo, kettu varmaan ottaa kuoleman tässä, että pääsee pikkumarjolla 7-7, jolloin sieltä ei pääse pois sieltä putkesta, jos siihen klippaa. Niin, ettei käy niinku eräillä. Sitten sitä ei voi vahingossakaan käydä, jos on pikkumarjolla. Ui, hyvän näköinen yritys oli. oli. Oli hyvän näköinen hyppy tuo. Se kun olisi mennyt ekalla, niin olisi muuten ollut aika mielenkiintoinen tilanne tässä. Jep. Ai kun oikeesti. Nyt on, Ihan okei, hyviä yrityksiä. mä säikähin tossa, että nytkö menee putken, kun oli nimittäin Joo. aika matala hyppy. Se käy helposti tossa. Oi, jo sieltä! Ottakaa siitä! Ja kattokaapa tätä eroa muuten, kaventaa aika reilusti tässä kohtaa tätä. Botti käyttää siellä huiluun ja kettu heti perässä. Katsotaan, botti menee 50.09 tuohon Kasimaan putkeen. Ja 50.15. 6 sekuntia on pelaajien välinen ero. Joo, ja uskallan tässä vasta, kun mentiin 50 minuutin kohdalla tänne, näin, niin kumpikaan pelaaja tuskintu ihan maaliin. No, jos pelaavat puhtaasti, niin kyllä saattavat just ja just maaliin ehtiä. Joo, Bowser Castlen kun ehtii aloittaa ennen kuin tunti tulee täyteen, niin saa pelata loppuun. Että saas nähdä, vaikuttaako tää joihinkin ratkaisuihin sitten Kasimaan sisällä, että Kyllä. Mä muistan tällaisen tapauksen, kun silloin aikoinaan Mitsin turnauksessa, kun oli se, jos menee tunti täyteen, niin tulee miinuspiste, niin oliko se, että minun vastustaja, tämä Uninerdo, läpäisi niitä runinsa ajassa 59, eli ei tullut sitä Oho. miinuspistettä. joo, se on mennyt tiukoille sitten. Kasimaasta saadaan vähän aikaa ootella pistesuorituksia, eli 2 nää ensimmäistä autoscrolleria mennään ihan vaan ilman pisteitä ja käsikentistä löytyy ensimmäinen piste. Joo, nyt ei ole keksitty näihin autoscrolleihin nyt mitään hauskaa, ja mä oon iloinen, että Navy Floweria ei ole mukana. Kyllä. Ehkä tää on ihan hyvä tämmönen hengähdystauko tähän kohtaan pelaajille sitten. Oi nyt botti varovasti. Joo, kun sitä on oikeesti ensin hakattu se 50 minuuttia täyttää häkää ilman niitä sille, että koko ajan joutunut tekemään jotain, niin... Joo, sit varsinkin kun Seiskamaan ilmalaivakin siinä skipataan, niin. Tää on ehkä ihan hyvä tähän kohtaan. Oli vähän jännät tilanteet kyllä botilla tuolla, että selviytyi kuitenkin kunnialla loppuun. Ja kettu tulee kyllä aivan heti perässä. Tässä voi kyllä, saas nähdä miten tässä käy vielä. Tää voi vielä muuttua, tää maaliintulojärjestyskin. Mä en tajua, miksi se lähti edes hakemaan tuolta. Joo, aika rohkea veto oli kyllä. Kettu Tuo oli vähän niinku just sillä, että sä pelaat venäläistä rulettia, sulla on 5 patruunaa 6 laukeamassa ja just sattuu se tyhjä pesä niitä osumaan iskurin, niin tossa kävi vähän niinku semmonen tilanne. Mutta jollain ihmeellä se selvisi vielä tuolta. Kyllä. Mä en oikeesti, ootko koskaan miettinyt, mitä pelin kehittäjillä on käynyt mielessä, kun ne on ton Power-Upin kehittänyt? Kyllä. Sillä viime vuonna kyllä mietin useastikin, että onpa ihme juttu, mutta mä olettaisin, että pelintekijöiden ajatus on ollut se, että sinne nimenomaan yritetään mennä pikkumarjolla hakemaan se sieni, koska ei sitä tulikukkaa sieltä kukaan saa. Varmaan ei kukaan pelin kehittäjistä ei ole sitä tulikukkaa sieltä saanut. Joo, mä haluaisin kysyä niin näitä Nintendo niitä häiskiltä, että ootteko koittanut ottaa tulikukkaa sieltä? Nyt on niin tiukka tilanne, että jopa nämä
käsien nappaamisanimaatiot voi näytellä ihan merkittävää roolia. Ai niin, paljon se muuten on per animaatio? Onko Se on 2 sekuntia noin suurin piirtein. Katsotaan miten käy. Eli kaikki käsikentät täytyy pelata, mutta... Toki myös riippuu tuon pelaajien menuingi, että mitenkä se vaikuttaa. Kyllä, joo. Ja tietysti lähdetäänkö yrittämään uudestaan pisteitä, niin... Ja kumpaakaan ei ensimmäinen käsi nappaa. Oi nyt botti. Hyvä. Kato, kun tulee tyylikkästi. Ja siinä se kaventui se ero nyt jonkun verran, että... Mut kakkoskädessä on nyt sitten piste, eli tää pitäisi mennä nopeasti, saada P-speedi. Tää on aika hankala. Aika Oi, lähellä oli. Hyvä yritys. 6 nuolta. No, nyt otti kuoleman ja... No ei kyllä, Nopea kettu otti kanssa. Nyt sieltäkään turnbackia ei Ja käsiä. ei. Ai saatana, kun raapii ohi. Lähellä on, mutta... Tää on tuskaa katsoa nyt. Tää on kyllä niin jännittävä tilanne. Uskaltaisin väittää, että pelaajat ei tiedä, kuinka tiukka tää on tällä hetkellä. Että, Joo, vaikka nyt lähtee sitten pisteero, molemmat. vaikka pisteero onkin mitä on, mutta kyllä tää silti niin tää. Joo, kyllä, mutta se voittopiste on siellä kuitenkin tarjolla. Että... Viimeinen käsi nappaa botin, katsotaan miten ketulle käy. Kettu käyttää lehden ja nappaa myöskin. Kettu varmaan luopuu lehdestä ja vaihtaa sen tulikukkaan tossa keskivaiheella. Kyllä vaan. Nyt pitää vähän tässä laskeskella. Ehtiikö kumpikaan tonne Bowser Castleen enää? Aika tiukoilla se ainakin on. No, kohtaan se selviää ehkä. Mä muistan, sen kun enempää sitä spekuloida. Mä muistan, kun mä kuulin ton lausuttavan minun ja Marston pelissä viime vuonna Jyväskylässä, että tiukille se meni. Tiukille se meni tosiaankin. Sen kaikki varmasti muistaa, miten siinä kävi. Tässä on tietysti botilla nyt aika vaaralliset tilanteet, kun pikkumarjulla mennään ilmavoimia. Että tässä kuitenkin voi, jos keskittyminen herpaantuu, niin voi aina jotain sattua, mutta toivottavasti ei. Ettei nyt no! Sakali. Joo, tossa on ovi, mä kävelen siitä ulos nyt. Siis eihän juontajan kirous voi olla mikään juttu, mutta no ei estäs. Tämä tarkoittaa muuten sitä, että kettu meni johtoon. Joo, aika merkittävänkin johtoon, että Joo, tuo oli aika isoja asioita tapahtua, että tämä enää kääntyisi toisinpäin. Joo, tuo nimittäin syö aika paljon kuolla ihan tämän ilmavoimien lopussa. Joo, kyllä. Sittenpä tuo 81 pitäisi se punainen kilpi noukkia matkaan, mutta tässä on käynyt nyt pari otteeseen pelaajia, kun ne nimenomaan odottaa, että nämä bullet pillit ampuu. Joo, mikä nyt tulee käymään, nimittäin eipä käynytkään. Joo, ne oli sen verran kaukana toisistaan noin bullet pillit, että ei dispavnannut tuo. Joo, kun tuo bullet pillien, sen sijaan tuo Piranha Plantti ei ilmaantunut ruutuun ihan heti. Hyvän näköinen suoritus ketulta, ottaa oli pisteeseen. todella hieno. Eli tuo punainen kilpi pitää vaan kantaa tuonne kentän loppuun siten, että se muuttuu kolikoksi tuossa kortin ottaessa. Niin botti sitten heti perässä. Katsotaan miten käy. Kettu ottaa siellä damage, mutta se ei haittaa. Botti sitten kilpi mukaan noin. Pitää varoa, ettei se osu noihin muihin kilpikonniin, ettei tuhoudu kilpimatkalla. Ja kyllä sieltä on piste tulossa. Kyllä vain, kyllä. Ja vielä yksi pistesuoritus nähdään tässä. Eli uppihyppy. Täältä alhaalta pitää hypätä tohon. Ai, nyt on kyllä. Se ei nimittäin onnistu, tai sitä ei saa tehdä pikkumarilla, eikä luopuu siitä nyt. Joo, kyllä. Tässä voi kääntää tästä näin itsellensä se yhden ekstra pisteen, että se menee vaan pitemmälle. Sanotaanko näin, että kunhan vaan pääsee autoscrolliin, niin se takaa sen. Itse ja ei kuole siellä. On aika lähellä, ettei jopa ehdi aloittaa Bowser Castlea.
No, siinä se kyllä meni. Nyt ei kyllä ehdi enää. No, jos se väärin muista, niin supertankki tulikukalla on minuutti 15 sekkaa. Jotain sitä luokkaa, joo. Nyt sitten kettu varovasti tämän boomin kanssa vaan näin kyllä. Ja botti lähtee Joku potilla kävi ihan tismalleen sama. Joo. Ja siinä käsittääkseni tuo laskettiin kyllä botille yritykseksi, eli 1 yritys on mennyt. Joo, kyllä. Eli nyt on 2 yritystä jäljellä, eli pitäisi osua tuohon näin, No sieltä. tähän tyyliin, poweruppipalikkaan tuolta alhaalta hyppäämällä. Se näyttää aika helpolta, mutta se on yllättävän vaikea. Mutta sieltä Mutta on nyt kun vaan pikkuhiljaa täyttymässä. Nyt kun vaan kettu vaan sinnittelee loppuun asti, niin se ottaa itsellensä voittopisteen, mutta Tämä on kyllä aika jännittävä tilanne, sanoisin, että varsinkin kun Pikkumarjolla on tuolla supertankissa, niin kyllä tuossa vähän hiki voi tulla. Joo. En tiedä, näinköhän kettu tietää, mikä tämä tilanne on tällä hetkellä. No kyllä kettu voittopisteen tästä itsensä ottaa, mutta se ei ikävä kyllä riitä kokonaisvoitto. Mutta kuitenkin, Joo. niin pitää pisteeron kuitenkin suht pienenä. Kyllä, ja sanoisin, että kun tunti tulee juuri nyt täyteen, niin kettuhan siitä sen voittopisteen nappaa. Ja 15 pistettä ketulle. Aika, sanoisin, kova suoritus ensimmäiseen kisapeliin. Joo, tää on muuten ihan hauska, että turnaus ensikertalaiset voittaa niitä ajallisesti voittavat nämä niin sanotusti konkarit. Kyllä. Ihan mielenkiintoista. No niin, sieltä on pelaajat saatu takaisin tänne ja Täytyykö sanoa, että melkoiset heittokarnevaalit kyllä järkkäsitte meillä. joo. Täytyypä kysyä, että tiedättekö, miten tässä kävi? Joo, No, mulla- laskin... Joo, sano vain. Ei, siis koko, mistä lähtien, nelosmaasta lähtien, niin no, ei mennyt kauhean hyvin. Oli varma, että se ehkä just tasan 20 tulee, mutta ei niinkö aivan järkyttävä heikko tekeminen, varsinkin loppupeli. Joo. Itse laskin tuossa, että olisiko ollut 14 pistettä. Joo, kyllä. Täytyy sen verran korjata, että varmaan sitä tiennyt, mutta kettu pääsi pidemmälle, eli saa voittopisteen tästä vielä. Oho. Eli Mitä 15 ihmettä. on ketun pisteet sitten. Tässä oli, Kasimaassa oli aika jännittäviä hetkiä, sanotaan näin. Että Aha. Paljon se pelaajien ero oli niitä... Kasimaahan mentäessä oli muistaakseni 6 sekuntia eroa. Että Joo, En kyllä ottanut sekin- noin tiukkaan. Sekin ratkaisi aika paljon se, että no ottaen huomioon se, että joku potti otti se niitä 7-4 menetti vissiin sammakon ja otti kuoleman. Skippas pilvellä sen kentän. Sä pelasit sen loppuun asti. Joo. Ja sitten teillä joku potilla alkoi 7-6 pieni sekoilu. Ja se ei mennyt. Sitten kävi ottamassa kuoleman. Niin eiköhän kuoleman jälkeen mennyt sitten ekalla, kun yritykset oli jo täynnä. totta kai. Niin, ja Mutta sitten se pikkuinen swingi tuli siinä, että joku potti jumitti, se pelastaa 7-7 ja se timeri ehti mennä umpeen. Mutta sinä sait sen ajallaan. Joo, se oli kyllä Mikä- semmoinen piste, mitä en ottanut saavani. Joo, Se oli kaventi sen teidän eron aivan pieneksi. Sitten me mietittiin, että missä kohtaa nämä tyypit oli ihan niinku synkissä. Oliko ne sen 5F2 kohdalla olivat ihan jossain synkissä? siellä paikalla mentiin aivan samassa kohtaa, joo. Se tuo niinku heittelehti ihan ristiin rastiin ja välillä niinku joku potti oli aika massiivisessa johdossa, sitten alkoi vaikeudet, kettu otat kiinni. Sitten kettu meni hetkeksi aikaa johtoon, sitten sun ruudulla tapahtuu jotain ja joku potti menee eelle. Ei ainakaan niinku- ollut katsojilla tylsää. No ei näin todellakaan. Ja päin, eli- täytyy sanoa, että pari juttua, mitä teille tapahtui, niin voitte syyttää selostajia. Joo, Tai no itse pahoittelut asiassa täältä, Sakalia, koska Sakali oli äänessä silloin. Sillä Sakali Jinx. Kyllä se oli vähän se nyt. Oudot taisi- suvut kyllä, niin se harmittaa. Se meni aivan omaan virheeseen kyllä. Niin. Joo, mitenkäs se oli, harmillinen. mitenkäs se oli, kun me kuumoteltiin sitä, kun joku potti on ilmavoimissa Pikkumario, niin se, että kyllä kuumottava, kun ollaan Pikkumariona laivassa ja sitten niitä, nyt kunhan vaan ei sattus mitään ja heti Ja sieltä se kuolemaan tuli. No, tyypillistä. saman tien.
Joo. No mitäs Kettu, minkälaiset fiilikset jäi? 15 pistettä on kuitenkin No varmaan ihan pistemäärä on ihan oot hyvä, mutta tyytyväinen. vähän sylettää kyllä tuo kakkosmatsi meni nollalle ja siinä tosiaan tuli siinä Hammer Brossa se kuolema, mistä olin kyllä pelin kanssa eri mieltä. Ja Joo. sitten tietenkin, no siinä on pari semmoista, mitä en ehkä ottanut saamani ja pari sitten semmoista helppoa, mikä meni sivusuun, mutta se on harjoitukset ollut 15, niin tyytyväinen ja tästä lähdetään parantamaan. No juurikin näin se on. Sanoinkin tuossa ennen kuin tulitte tähän areenalle meidän kanssa takaisin, niin että ihan kuitenkin voi pitää onnistuneena suorituksena varmaan ensimmäistä kisapeliä. Joo, ehdottomasti, että ensimmäinen kyllä turnauspeli ikinä. Niin. Joo, kyllä täytyy sanoa, että sulla niin kuin tuossa puolessa välissä, Kettu, sulla tuossa puolessa välissä oli tasaisempaa suorittamista. Esimerkiksi just tuo, että no ilmeisesti näköjään, mitä mä katsotaan tuomariston ruutua, niin sulta on unohdettu merkata on tuolla jotain kuolemia. On siellä vitosmassa. Osassa ei näy nimittäin. No, eipä sillä väliäkään. Niin. No, mutta joku potilla vähän tilttasi, nimittäin joku potti otti nelosmaassa niitä täydet 5 kuolemaa, samoin vitosmaassa täydet 5 kuolemaa. Eli muun muassa joku potilta jäi niitä 5 vitosen 294 ja kakkapalika kokonaan saamatta, koska tuli kuolemat täyttä. Joo, mitäs Botti oot mieltä? Tietysti alkuhan lähti tosi hyvin, että sieltä tuli kaikki pisteet ekoista maista. Ja Joo, alussa ei ollut Sitten- mitään viikkoa. Mutta Niin. sitten siinä nelosmaan kohdalla tuli pieni tiltti tuli siinä heti 4/3, mutta ajattelin, että siitä voi vielä päästä hyvin eteenpäin, mutta sitten mä en tiedä miten mä 6/3 esimerkiksi missään kohtaa osunut oikeaan kohtaan, vaikka yleensä se on harjoitusruneissa mennyt aina ensimmäisellä onnistunut ja samoin mutteri jotenkin epäonnistui ja siinä oli monta semmoista helppoa, kuten vaikka 5/2 ja siinä sitten meni vähän niin kuin normaalisti semmoisia pisteitä, mitä helposti saa, niin sen oman pienen tilttailun takia ei tullut sitten ollenkaan. Ei voi Joo, olla kyllä. ollenkaan tyytyväinen, mutta katsotaan, jos kyllä mä vahvasti luotan siihen, että lähdetään ensi peliin paljon paremmin. Joo, Se on kuitenkin. oikein meininki, parantamaan vaan testejä. Kyllä. Ja teidän tehtäväksi tulee tosiaan niitä käydä reporttaamassa tuo score tonne Chalongeen. Mutta tosiaan lopputulos, joku potti 20, Kettu 15. Kyllä, erittäin viihdyttävä ottelu saatiin tästä. Ja Se on hyvinkin hyvä, tasainen katsojillehan tätä loppujen lopuksi. tehdään. Kyllä, juurikin näin. Ja jatkoa seuraa tietysti huomenissa. Huomenna nähdään jopa 2 ottelua, eli Aivan Kettu on heti saman tien uudestaan areenalla huomenna kello 17 vastaan asettuu Träkki. Ja sitten siihen heti perään kello 19 sitten Katti ja Matepe kohtaa toisensa. Saataako näitä Kettu lähtee niinku kovia vastaan heti alkuun? Joo, ei täällä helppoja pelejä ole ollenkaan. Että Se on kyllä aivan jokainen on totta. kova vastus. No Se on otetaan se juurikin terävin kärki siihen heti perään sitten. Ja ei nimenomaan. Syvään päähän saman tien. Juuri näin. Mutta Olet. eiköhän me aleta täältä pikkuhiljaa lopettelemaan tältä illalta. Kuten chatissa näkyy, siinä on meidän tulevat ottelut. Huomenna jälleen kerran otteluita luvassa. Suuret kiitokset pelaajille, hieno ottelu. Kiitos Botti, kiitos Kettu. Kiitos. Kiitos meidän tuomarit, Japetsu, Katti. Ja kiitos Mondille teknisestä toteutuksesta. Ja tietysti kiitos Hyperi-seurasta selostamossa. Eipä mitään. Joo, tosiaan iso hatunnosto Mondille, että tekniset ongelmat ratkaistiin niin nopeasti ja saatiin hommat toimimaan ennen kuin lähetys alkoi. Juuri näin. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Huomenissa jatketaan kello 17 seuraava ottelu. Ei muuta kuin hyvää illan jatkoa vaan ja näkemiin huomiseen.